No niin, morjestas kaikille. Se olisi MK täällä ja jatketaan Creepypastaa suomeksi sarjaa eteenpäin. Osa numero 10 jo kyseessä, eli ensimmäinen kaksinumeroinen osa, mikä tälle kanavalle on tullut, koska no, ennen numero 10 ei ole mitään kaksinumeroista numeroa, ellei lasketa desimaaleja, mutta niin mitä helvettiä mä nyt taas selitän. Tämä jakso kertoo Tales Doll kirouksesta, Tales Doll Curse virallisena nimenä. Ja tästä on olemassa aika montakin tarinaa, koska tarina on tosi suosittu ja sitä mä en oikeastaan ymmärrä, että miksi se on suosittu, mutta siihen me palataan tarinan jälkeen tässä videossa. Että oikeastaan vain alku ja yksi pieni asia, joka ei vaikuta mitenkään juoneen, niin ainoastaan ne eroaa näissä tarinoissa. Joten tää on nyt yksi versio niistä monista Tales Doll Curseista, mitä siellä on. Joten sen pidemmittä puheitta niin aloitetaan vaan. Joten Tales Doll Cursein tarina alkaa sillä, että meidän kaksi päähahmoa tässä tarinassa, jotka ovat nimeltään Gil ja Noah, tai sanotaan Gil ja Noah, koska Suomi, he etsivät pelejä heidän Sega Saturn -konsolille EB Games -kaupasta. He löysivät pian Sonic R:n, eli Sonic-peli, joka käytännössä toimii kuin Mario Kart, paitsi että hahmot juoksevat kilparatoja ajoneuvojen ajamisen sijaan. Gil kysyi kaupan myyjältä, mitä peli maksaisi, jolloin myyjä reagoi varsin kiivaasti ja sanoi, ottakaa peli ja lähtekää. Hän jopa pudotti käsissään pitämiä pelejä lattialle. Eikös tämä nyt antaisi jonkinlaista varoitusta näille kaille pojalle, jos käytetään maalaisjärkeä, mutta kuitenkin tarina jatkuu ja Noah kysyi vielä kerran myyjältä, saammeko siis todellakin pelin ilmaiseksi? Myyjä nyökkäsi ja ystävykset juoksivat kohti kotia kiireissään tämän jälkeen. Kun ne olivat Noan talolla, hän laittoi Sonic R-pelin sisään Sega Saturniin. Ja kun pelin aloitusruutu näkyi, he eivät nähneet Sonicia tai Knucklesia kuten pitäisi, vaan sen sijaan jokin, mikä näytti Tailsilta, eli Tails Doll. Noah päätteli tästä vain sen, että tämä saattaisi olla jonkinlainen bugi pelissä, tai että joku oli hakkeroinut pelin. Mutta Gil tiesi, että tämä oli jotain muuta. Jotain enemmän pelottavaa. No professori, mikset sitten heitä peliä roskiin? Jatketaan tarinaa vaan. Ensimmäinen asia, mikä huomattiin ensimmäisessä radassa, oli sen väri. Tumman punaista ja mustaa. Mutta myöskin musiikissa oli jotain outoa. Soundtrack oli Can You Feel the Sunshine, mutta se soi takaperin. Klisee huomattu. Jälleen kerran, tämä meidän erittäin vitun fiksu kaverimme Noah luuli, että peli oli vain hakkeroitu, tai että se bugasi, kun taas professori Gil piti peliä noiduttuna. Eikä vain tätä peliä, vaan mahdollisesti kaikki kopiot saattoivat olla noiduttuja. Näin siis oikeesti luki tarinassa, ja mä en tiedä mistä Gil vetää nämä fysiikan ylivertaisia lakeja uhmaavia johtopäätöksiä, mutta nyt oikeesti, mistä nääkin repästiin? Kun Noah oli päihittänyt ekan radan, niin kaverukset huomasivat kuinka Noah jo onnistui unlockkaamaan, tai siis suomeksi avaamaan, se kuulostaa vaan niin tyhmältä, Supersonicin hahmon, jonka pitäisi pystyä avaamaan vasta sen jälkeen, kun kaikki 7 Chaos Emeraldia ollaan saatu pelissä. Gil seisahti ylös innostuneena ja huusi, miten sä sait Supersonicin, Noah? En tiedä, tämä on niin mahtavaa, että miksi edes kysyt, vastasi Noah. En tiedä, Noah. Peli tuntuu noidutulta, sanoi Gil. Tähän Noah vain vastasi. Olet katsonut liikaa kauhuleffoja, Gil. Vaikka molemmat kuitenkin tiesivät, ettei Gil edes koskaan koskisi kauhuleffoihin. Mutta kumpaakaan ei ilmeisesti kiinnostanut, joten jatketaan tarinaa vain eteenpäin. Kun Noah nyt päihitti helpohkosti toisen radan, ruutuun pongahti teksti. Challenger approaching, eli haastaja lähestyy. Kun haastajan lähestymisestä oltiin ilmoitettu sen verran kauan, että teksti hälveni, niin näyttö hälveni mukana mustaksi. Tietysti mustaksi, eikö vaikka välillä pinkiksi tai joku muu väri, mikä ei olla käytettyä sanassa eri creepypastassa, mutta joo, jotain vaihtelua, mutta ennäköjään. Ruutu myöskin pysyi mustana, noin 2 minuutin ajan ihan tarkkaan laskettuna.
Nyt tuli nopea pieni välikohtaus, jossa Sonicin kimppuun hyökkäsi jokin, mikä muistutti Tails Dollia. Vähän tarkemmin kuvailtuna, täytetty Tails, nukkemainen Tails-versio tai jotain vastaavaa. Sonic huusi järkyttävän kovaa ja Tails nauroi. Tämä välikohtaus kesti vain alle sekunnin, kunnes päästi jo seuraavaan kisarataan. Kolmannessa kisassa Super Sonic oli aivan yksin. Ei ollut kilpailijoita ympärillä, eikä Super Sonic edes liikkunut. Mikä on todella outoa, tai sitten kliseistä, tai sitten ei, tai en mä tiedä. Kohta tuli teksti. Ready, set, go, ja bam! Sonic alkoi vihdoin liikkumaan. Mutta hän liikkui ilman, että kukaan ohjasi häntä. Kuinka hiton pelottavaa. Noah ja Gillin kädet eivät edes olleet ohjaimen päällä. Ystävykset katselivat ihmeissään, kuinka Sonic liikkui itsestään koko radan läpi, kunnes hän pääsi maaliin asti, jolloin Noah pystyi taas ohjaamaan häntä. Super Sonicin takana oli kuitenkin nyt tämä häiritsevän oloinen Tails-otus, joka vaikutti voittavan kisan juuri ja juuri, mutta teksti Super Sonic One tuli siitä huolimatta ruudulle. Tämän jälkeen peli sanoi, että The Tails Doll sekä Tails Doll Curse avattiin. Kaverit olivat hämmillään tästä, ja Noah kysyi nyt jälleen Gilliltä kysymyksen. Onko tuo kirje? Gil heilutti vain päätään, sillä hän ei itsekään tiennyt. Noah meni pelaamaan The Tails Doll -hahmolla, kunnes kirje pongahti ruudulle. Mitä ikinä teetkään, niin älä vain lue tuota kirjettä, sanoi Gil, mutta näin fiksuna kaverina Noah kuitenkin luki sen. Siellä luki Can You Feel the Sunshine? -biisin lyriikat. Tietysti takaperin. Kun Noah oli lukenut, niin telkkari alkoi väristä. Noah panikoi, otti vasaran, joka vain sattui olemaan olohuoneessa, ja mäiski telkkaria sillä. Pysäytin ilkeän telkkarin, sanoi Noah. Miten me nyt pelataan tätä? Sanoi Gil. Hetkinen. Nyt Gil haluaa pelata tätä. Niin eikö hän ollut se järkevä kaveri, joka piti tätä noiduttuna ja... No okay, hän halusi ilmeisesti pelata tätä enemmän kuin Noah sitten nyt yhtäkkiä. Bullshit. Minulla on telkkari huoneessani, sanoi Noah. Kai sä tiedät, että vanhemmat tappavat sinut telkkarin paskomisesta, sanoi Gil. Kyllä, se oli sen arvoista kuitenkin, vastasi Noah. He menivät nyt yläkertaan, missä telkkari alkoi värisemään taas. Ja Tails Doll tuli ulos. Kyllä. Näin tarinassa oikeasti lukee. Jossain muissa tarinoissa, niin tälleen ei käy, mutta se ei liity mitenkään tähän juoneen. Mutta päätinpä vaan mainita. Kohta kuitenkin ovikello soi. Noah ja Gil menivät vähän hermostuneena alakertaan tsekkaamaan, että kuka siellä soittelee näin myöhään. Kun Noah avasi oven, siellä ei ollut ketään. Ovikelloa soitettiin uudestaan hetken kuluttua, jolloin Noah avasi sen taas. Ei ristin sielua. Nyt Noah kuitenkin piti kädet ovinupissa, että kun sama toistuisi, niin häiriöntekijä ei varmasti ehtisi karkuun. Ovikello soi nyt viimein. Kolmatta kertaa. Noah avasi salaman nopeasti oven, mutta ei ketään taaskaan, paitsi Tails Doll, joka makasi portaissa verisenä. Noah otti Tails Dollin sisään. Hetkinen! Taas kerran, siis miksi ihmeessä otti Nuke sisään? Miten ja miksi? Siis miksi kuka ottaisi verisen pelottavan? Äskettäin oudossa pelissä esiintyneen Nuke-hahmon, joka äsken lensi telkkarista ulos ja ilmeisesti vaan katosi jonnekin ja mitään helvettä. Jatketaan. Eli jostain miehelle tuntemattomasta syystä, niin hän otti sen sisään ja pesi veren pois Nukesta, koska tiedättehän, totta kai Nuke pitää vielä pestäkin. Mutta joo, pojat jättivät Nuken keittiöön kuivumaan ja menivät takaisin yläkertaan, kunnes keittiössä
Nukke heräsi. Se seisoi hitaasti pystyyn ja tipahti lattialle, jonka jälkeen se lensi aavemaisesti kohti Noan huonetta yläkertaan. Gil kysyi Noalta nyt: "Tuntuuko susta, että meitä tarkkaillaan? Mulla on sellainen olo." "Oletko varma, että et katso kauhuleffoja?" vastasi Noa. "Joo, Noa, näitä tapahtumien jälkeen sun pitäis ehkä katsoa joku kauhuleffa, eikä mitään scary movie paskaa." "Olen ihan varma," vastasi kuitenkin vain Gil. Gil oli niin jännittynyt, että hänen oli aivan pakko päästä vessaan. "Mun on pakko mennä paskalle," sanoi Gil ja meni kohti kylpyhuonetta. Kun Gil käveli käytävässä, hän oli näkevinään jotain silmän kulmassaan, pimeydessä jossain kulmassa. Oliko se kenties Tales Doll? Gil kääntyi peloissaan, mutta ei huomannut mitään sen kummoisempaa. Kun hän meni takaisin Noan huoneeseen, hän huomasi taas liikettä. Hän juoksi kohti portaita ja siellä se oli. Tales Doll. Mutta mitä se teki portailla? Gil juoksi Noan huoneeseen. Miten tää on niin vaikeeta aina? Gil juoksi Noan huoneeseen, nukke käsissään. "Noa, katso," sanoi Gil. "Löysin tämän portaissa." "Luulin jättäneeni sen keittiöön," sanoi Noa. "No, ehkä tälleen alkuuteen pitäisi ihmetellä, että miten se ilmestyi oven ulkopuolelle, mutta no okei, fuck logic." Jonka jälkeen hän sanoi jotain käsittämättömän typerää. Taas vaihteeksi: "Pelataan Sonic R:ää taas." Ja taas pitää keskeyttää. Mä oon kommentoinut näitä tapahtumia jonkin verran, mutta nyt mun on pakko sanoa vielä yksi asia. The stupidness. It burns. Mutta jatketaan. "Etkö muista, mitä tapahtui, Noa?" sanoi Gil. "Kuuntele, hyvä poika, kaveriasi." Noa kuitenkin vain vastasi: "Mitä siitä? Haluatko tappaa tämänkin telkkarin, Noa?" "Se oli vain vahinko," sanoi Noa. Vahinko! Hän otti vasaran ja mäiski sillä telkkaria. Vittu vahinko! Sims lagit. He alkoivat pelaamaan taas Sonic R:ää. Ja Noa pelasi vielä Tales Dollina. Kun kaikki hahmot kisaan oli valittu. Tag mode pelimoodissa siis. Niin juuri sinä sekuntina, kun viimeinen hahmo valittiin tai tägättiin, niin nukke huoneessa heräsi henkiin. Noa ja Gil katsoivat taaksepäin. Seisahtivat pystyyn peloissaan ja kävelivät hitaasti ovea kohti. Kun ne olivat noin alle metrin oven edessä, ihan tarkasti kuvailtuna taas, niin ne juoksivat täyttä vauhtia portaita alaspäin kohti keittiötä ja sen lähellä majailevaa ulko-ovea. Mutta juuri ennen ovea Tales Doll ilmestyi Noan eteen, tappaen hänet veitsen terävillä kynsillään. Gil suuttui tästä todella paljon, sai jonkinlaisen adrenaliiniboostin, otti keittiöstä pesäpallomailan, koska siellä ne kaikki pesäpallomailat on, ja alkoi huitomaan sillä päin nukkea. Jokainen lyönti kuitenkin meni huti, sillä nukkea oli aivan liian nopea. Tales Doll otti mailasta kiinni ja katkaisi sen. Gil ehti kuitenkin ottaa keittiöveitsen, mutta nukke otti sen häneltä ja tappoi Gilin armottomasti. Nyt nukke meni yläkertaan ja takaisin telkkarin sisälle. Miten se nyt olisi mahdollista, mutta sieltä se tuli ainakin, niin joo. Poliisi oli pian murtautunut sisään, sillä naapuri oli soittanut kuulleessaan outoja ääniä talosta. Taas pitää keskeyttää. Ei millään pahalla, mutta jos nämä kaksi hahmoa on näin päätä särkevän tyhmiä, niin eiks se olisi normaalia, että tuosta talosta tulisi outoja ääniä? Niin miksi hän nyt vasta, siis tässä tapauksessa just soittaa poliisin paikalle ja... Joo. Aivan sama. Pojat löydettiin kuolleina Noan huoneesta. Noan huoneesta, missä he eivät edes kuolleet. Koska kuten muistatte, niin he kuolevat siinä keittiössä kautta olohuoneessa, jossain siinä välissä. Mutta poliisi vei heidät ja Sega Saturn-konsolin asemalle.
Yksi kytistä sanoi, että murha-asetta ei löydetty. Ei Tailstollia, eikä mitään murha-asetta. Ja siihen siis tämä tarina päättyi. Okei, elikkä siinä oli Tailstollin tarina ihan ensiksi. Niin kuinka monta kliseerä tässä oikein oli? Mä en halua laskea, mutta ekaks tää noiduttu peli, jonka saa ilmaiseksi jostain, tai kuitenkin saa sen vaan helposti, vaikka vanhalta mieheltä yleensä. Tässä tapauksessa ei ollut semmonen kyseessä, vaan EB Games, josta se saatiin ilmatteeksi. Ja kysymys kuuluukin myös, että miksi edes oli siellä se peli, jossa kerran oli semmonen noiduttu ja tälleen, että eikö se nyt halunnut heittää sitä menemään, kun niillä kerran oli se siellä jo. Että miksi se säilytti sitä siellä hyllyillä? Aika ilkeitä myyjiä. Mutta niin, päähahmo, joka pelaa kaikista varoituksista huolimatta peliä eteenpäin. Sekin oli klisee ja sitten tää tappu ja veri juttu. Sellaisella tavalla just, että se ei olisi kekseliästä tai edes mitenkään pelottavaa. Tässä tapauksessa toi vaan tää taistelukohtaus vaan pilasi tämän tarinan, josta nyt voi kutsua sellaiseksi. Koska mikä ihmeen keittiö on täynnä vasaroita? Pesäpallon mailoja. Ja no keittiöveitsiä tietenkin on keittiössä, you don't say. Mutta jossain versioissa tarinassa lyödään keittiöveitsen, miten toi on niin vaikea sanoa. Sen sijaan lyödään miekalla. Niin mikä ihme aseistettu talo tää oikein on, sitä mä en ihan tajunnut. Mutta pointtini on, että huomas selvästi tässä mielestäni, että juuri tällaisiin yksityiskohtiin panostettu kovinkaan paljon, mikä oikeastaan vähän harmittaa mua. Mielestäni tarinassa oli liian laiskasti keksitty, miksi Noa teki kuin teki, mikä sai tästä hahmosta todella tyhmän oloisen. Toisaalta pidin tätä tarinaa myös hauskana juuri sen takia. Täytyy myöntää, että nauroin vähän kun luin tätä tarinaa ensimmäistä kertaa. Tässä oli kuitenkin kliseitten lisäksi myös edes vähän erilaisuutta. Esimerkiksi toi ovikellotapahtuma. Mutta tässäkin oli virheitä. Ensimmäiseksi, miksi Tailstall otettiin sisään, kuten mä mainitsin tossa tarinan kertomisen aikana. Siis kaiken tapahtuneen jälkeen ja miksi Noah ja Gil ihmetteli sitä, miten se joutui sinne portaille, kun vielä ihmeellisempää on se, että miten se joutui alkuun edes oven ulkopuolelle. Ja, siis oikeesti, mun pitää vaan toistaa näitä juttuja, mutta kuka ottaa verisen nukeen sisään, pesee sen vielä ja vaan jättää sen kuivumaan keittiöön miettimättä sen enempää, että mitä vittua äsken tapahtui. Eikä tää nukkekaan, ainakaan omasta mielestäni, ollut kovin pelottava. Että mä oon nähnyt paljon pelottavempia nukkeja. Jos ootte kattoneet mun Ib-läpipeluuni, niin tajutte varmaan mitä mä tarkoitan. Jotakin sellaista olisi saanut tämän tarinan mun mielestä pelottavammaksi. Mutta kai sekin on vaan mielipidekysymys, että jonkun mielestä toi nukke voi näyttää todella karmivalta, jonkun mielestä se voi näyttää ihan lapselliselta. Mulla on jotain siinä välissä, mutta niin. Can You Feel the Sunshine? Soundtrack takaperin. Meh, aika tylsä. Ei todellakaan sama asia kuin Song of Healing takaperin. Ja siinäkään ei ole mitään sen kummallisempaa. Se on millään tavalla pelottava mun mielestä. Mä voisin jopa sanoa, että mä tykkään siitä versiosta enemmän kuin normaalista versiosta, koska mä vaan inhoan niitä lyriikkoja siinä Can You Feel the Sunshine? Can you feel the sunshine? Sanoinko mä sen oikein jo biisissä? Se on muutenkin vaan ärsyttävä biisi mun mielestä. Kokonaisuudessaan mä annan tarinalle 5.5/10. Jotakin piti miettiä jonkin aikaa, mutta lyhyesti niin kliseitä oli, virheitä juonessa oli paljon. Muistakaa, mä en edes maininnut kaikkia. Kyllä varmaan huomaatte itse loput, jos uudestaan vaikka haluatte katsoa videon tai no, kyllä te varmaan huomasitte. Aika paljonkin aukkoja tossa. Mutta tuosta huolimatta, niin olihan tarinaa ihan hauska lukea. Ei se ollut mikään tajunnan räjäyttävä hyvä. Ei oikeastaan hyvä tasolla edes. Mutta ei se ollut liian pahakaan. Kyllä mä suosittelen lukemista just ja just, jos aihe kiinnostaa. Mutta yhtä asiaa mä en vaan tajua. Miksi tää tarina on näin suosittu? Sonic.exe oli myös erittäin suosittu, mutta mä en sanois, että oikeastaan liittyy siihen kovinkaan paljon, vaikka on taas Sonic-aiheinen creepypasta kuitenkin kyseessä.
Plus, että Sonic.exeestä on tehty peli, jonka takia sen suosion ymmärrän helpommin, koska se peli oli aika sillä tavalla pelottavaa, että se oli, no, kova ääninen. Mutta Tailstall, oikeesti. No, kai se on vaan mielipideasia. Tosiaan. Siitäkin huolimatta, niin tarinassa ei ole mitään ihmeellisen pelottavaa mun mielestä, kuten mä oon jo tässä vihjaillut. Mutta se on myös yksi syy siihen, että miksi story on mielestäni yliarvostettu ja ylihypetetty. On kuitenkin vielä keksitty lisää, suoraan sanottuna, hevosen paskaa tähän Tailstalliin, koska erään legendan mukaan Tailstallin voi kutsua kahdella tavalla. Ensimmäinen tapa näistä on, että pelaa Sonic R:ää, eli Sonic Racingia, jos et ole vielä tajunneet, ja saa pelin läpi 100%, pelaa Tailstallilla Tag Modissa ja taggaa Super Sonicin viimeisenä. Kun tämä on tehty, yksi kuva ilmestyy ruutuun, ja sen kuvan näette ruudulla nyt. Kuvan yhteydessä soi kaikkien ärsykebiisi, tai omasta mielestäni, Can You Feel the Sunshine? Sitten pelaajan pitäisi nähdä jossain punainen valo, jonka kuuluisi olla Tailstallin punainen jalokivi, joka hohtaa. Joka langettaa kirouksen, eli vissiin sen, että nukke ilmestyy. Oven ulkopuolelle, tai mä en tiedä, mutta se ilmestyy siis. Ja tämähän ei missään nimessä ole mitenkään totta. Tai mitään todisteita mä en ole löytänyt asiasta, mutta oikeasti kuka uskoo tollaiseen. Ja mä en pysty sanomaan ihan 100% varmuudella, no joku 99,9%, mutta älkääs yrittäkö mitään tällaisen kokeilemista itse, koska no mä nyt ainakin sanon, että haaskaatte vaan aikaanne. Sitten tää toinen keino kutsua Tailstall. Mä en pysty vaan ottaa tätä tosissani, anteeksi, mutta on, voisko sanoa, rip-off tästä Bloody Mary-tarinasta, joka tekee tästä melkein huvittavan mun mielestä. Taas kerran legendan mukaan sinun on mentävä vessaan. Jotkut tarinat sanovat, että kello 11 jälkeen illalla, jotkut taas ei. Mutta valojen täytyy olla sammutetuina ja sinun täytyy soittaa sekä Can You Feel the Sunshine ja Living in the City soundtrackit molemmat takaperin noin 5 minuutin ajan ja näet peilissä Tailstallin hohtavan jalokiven. Mitä vittua mä äsken luin. Ja älkää edes ehdottako sitä, että mä kokeilen tätä Tailstall-kirousta. Tästäkään ei ole mitään todisteita, ja siitä voi sanoa 100% varmuudella kuitenkin, että tämä on iso kasa paskaa, jos mikään. Eli tämä oli Tailstallin tarina kokonaisuudessaan. Mitä itse piditte tästä tarinasta? Onko tää nukke pelottava? Ja älkää please, edes trollausmielessä, sanoko, että Tailstall ilmestyi uniini tämän videon ansiosta. Tai mitä joka edes liittyy tohon ihan oikeasti. Jos näette jotain tällaista unissanne, nyt tällä leikkimielisesti sanottuna, niin sanoko, että se oli vaikka se 2-metrinen orava, josta mä puhuin viime jaksossa. Älkää sanoko, että se oli Tailstall, please. Mut joo, tosissaan, niin ei ollut oikein muuta asiaa. Jättäkää like, jos piditte. Samoin kommentti, niitä ainakin voi lukea. Ja aiheita saa tietysti aina ehdottaa. Tämä oli Creepypastaa suomeksi osa 10. Jo 10 osaa takana ja vielä monta tarinaa edessä. Kiitos katsomisesta, se olis morjees.